Roponen, olen odottanut tätä, tai olen odottanut tätä hetkeä puoli viikkoa. Tervetuloa seuraamaan pitkästä aikaa Lucky Block Battlea. Siitä on hyvin pitkään, kun viimeksi ollaan pelattu. Tänään meillä on tämmöinen kiikarimies meidän kanssa täällä, ja hän on Mr. Tubaaja. Hyvää päivää, arvon Röpönen. Kiitos, että kutsuit minut tänne. Kiitos, ei mitään. A.k.a. Tubu. Näin. Joo, Tubuksi kutsutaan nykyään. Kyllä, minkä takia Tubu? Aikaisemmin siis oli Tubaaja. Ihmettelen, miten ihmiset silti jakso katsoa mun videoita. Siis kuvittele, kanavan nimi Tubaaja. No, mutta on se parempi kuin Tubettaja. No, varmaan joo. Mutta ihmiset rupes kutsua kaikkialla Tubuksi, niin sitten mä päätin jossakin vaiheessa vaihtaa sen. Okei. No se on hyvä. Ihmiset päätti käytännössä sun nimimerkki. Joo. Joo, no siistii. No mut hei, sä oot nyt tänään täällä mun upealla, todella ehostetulla kentällä pelaamassa meitsin kaa Lucky Block Battlea. Äijä oli toivottu tosi paljon tähän. Ja sä olit itse asiassa ensimmäinen henkilö kanssa, ketä ehdotettiin Dirtcraftia, että sä pääsit sinne. Ekana henkilönä, niin kuin ketä ei tavallaan niistä ns. Alkuperäisistä ihmisistä ollut siellä. Niin joo. Olit ensimmäinen siellä. Ja nyt sitten pääsit tännekin pelailemaan mun kanssa. Mä toivon, että vaikka sä ootkin tommonen tekniikka-ihminen, sä tiedät Minecraft-tekniikasta kaikesta, niin ehkä sä et tiedä taistelusta kaikkea. Toivotaan ne. No, mä osallistuin siihen, olit itse asiassa juontamassa käsittääkseni jossain vaiheessa. Mä unohin. Osallistuin siihen maaottelukilpailuun ja Suomi voitti sen ensimmäisen vuoden ainakin. Osallistuin molempina vuosina. No, toista vuotta ei voi voitettu, koska olin selostamassa sitä. Mutta joo, kun olen katsonut Yle Ragnarokkiin, niin olin selostamassa toisen vuoden sitä. Ekan vuoden Suomi tuhosi täysin, mutta sitten tokan vuoden Suomi suli täysin. No joo. Mutta ei siitä historiasta enempää. Tänään meillä on lakiblokkeja täällä, 26 normiblokkia, sitten on 5 tämmöistä verilakiblokkia, ja muuten onkin tämmöiset perusitemit. Mä otan vaikka tältä puolelta nää. Jop, ja luultavasti on sitten nämä. Jop, ja sitten sä voit valita, että kumpaan suuntaan sä lähet. Sä saat valita nyt, mihin sä lähet. Sitten mä lähden vastakkaiseen suuntaan. Nyt saat tehdä isoja ratkaisuja. Mä oon nähnyt hyvin useasti porukan lähtevän tuohon suuntaan, niin mekin varmaan lähesit siihen suuntaan. Sä lähet sinne, okei. Okay. No niin, siellä oli se mun piilo, minkä mä olin itselleni järkännyt tätä jaksoa varten, mutta näköjään sä meni toki ottaa se piilo. Et jos sieltä löytyy jotain vanhaa tavaraa, niitäkin saa käyttää. Älä please löydä niitä. Se on semmonen mun oma jekkupiilo. No, minulla on ainakin vahva alku, näin suoraan sanottuna. Ei mitenkään kovin pahalle ainakaan vaikuta. Joo, mullakin on täällä tämmönen, ei ainakaan kauheen liian vahva alku. No. Se oli semmonen alku. Ei tuo, no ois voinut mennä huonomminkin. Juu, ois tässä voinut huonomminkin mennä, kun räjähtää omaan TNT:seen. Ois voinut vaikka pudota kaivoon. Au, sattuu, kuuma. Ai, sinne sä paloit sitten vahingossa. Sinne paloin. Pitäis hankkia palovarotin. Teekö sä niin kuin sille, että sä avaat eka noin hyvät blokit vai avaatko sä eka noin? Mie avasin alussa yhden hyvän blokin, mutta nyt mie vähän katon, että avaisin kaikkea. Silleen vähän sekasin. Metsikin avaa, tai siis mä en avaa sekasin, mä avaan sille, että mä avaan eka nämä huonot blokit. Mie sain tämmösen Megan just äsken. Siinä oli semmonen hieno vipu, niin semmonen iso lakiblokki. Aa, semmonen, joo. Oi. Katsos, mie sain toisen samanlaisen. Nyt tää varmaan räjähtää mun naamalle. Mitä mie menin sanomaan? Siis mä sain noitia, mä sain Charged Creeperin ja nyt mä sain joku 10 000 silverfishi. Ei oo totta. Ei oo totta, ihmiset. Mie sain paljon kukkia, tää varmaan haluaa niinku, että me rakennan jonkinnäköisen talon niinku tällä periaatteella, mitä tää antaa minulle. Mä en tiedä, mitä tää peli haluaa, että mä teen. Ei ainakaan, että mä elän. Mun täytyy nyt hieman pomppia kauemmas tuosta villagerista, me saatan tarvita sitä tulevaisuudessa. Sitten me saan samanlaisen villagerin uudestaan. Ja nyt tää on sitten kimpus, tää tämmönen. Ehkä mulla jotain armori tulee olen näiden blokkien jälkeen. Mä toivon. Toivomus, Kaivo. Ole armollinen minua kohtaan. Ei, possutorni. Tää on mun lemppari.
lempparitorni, possutorni, kunnon liäkeissä. Saako siitä niin kuin kauheasti mitään muuta kuin... No, siitä saa lihaa. En mä tiedä, saako siitä mitään muuta. No, onko se villageri siis ihan normaali vai? Joo, tämä on näköjään normaali. Se ei tarjoa mulle yhtään mitään. Tai se on tosiaan niin normaali, että sillä ei ole mitään diiliä. Nyt vaan nämä lakit jäljellä. Mulla on vielä 4, eikö normia tässä. Ja lakit, ne on olemassa. Mä kyllä... Ei. Tiedätkö, me just menin sanomaan, että oispa tapahtunut yksi asia ja sit se menee ja tapahtuu. Mikäköhän se mahtaa olla? Saat sitten jossain kohtaa nähdä. Meillä ikävä kyllä on sitten armoripuolella vähän huonompaa. Itse asiassa varmaan näet minut ihan kohta, niin en siltä puolelta ole ihan terävilläni tällä hetkellä. Ihan hullu tavaraa. Ihan superhullu. Nyt saat kuule pulassa. Joo, minusta vähän tuntuu, jos sinä oikeasti saat jotain hyvää kamaa, niin minä olen aika pulassa. Kyllä mä luulen, että sä oot aika pulassa tässä. Sitten kun sä näet kaikki nämä mun tavarat, mitä mä sain äsken justiinsa, niin on muuten aika... Joo. Aika kovaa settiä. En ole varmaan missään jaksossa ollut näin kovaa settiä vielä. Saaks potioneita käyttää vai onks ne? Saa käyttää. Aivan vapaasti. Jup. Eli nyt laitetaan nää hullut setit hetkinen. Nyt on vähän vaikea päättää, että kumman chestplatein mä laitan. Nyt on vähän toi on aika kova, mutta on toikin aika kova chestplate. Ehkä mä laitan tuon tosta. Mä oon ihan samaa mieltä. Ei kannata panikoida tässä vaiheessa oikeastaan yhtään. Sitten kun sä näet minut, niin sä naurat. Joo. Hommahan on mulla ihan hallussa tässä. Itse asiassa nyt mä voisin ottaa noita käyttöjä tosta. Jes, kiitos. Joo. Ja no ihan varma, että minkälainen varustus sinulla on, mutta me veikkaan, että jos minä näen sinut niin siellä timanttiarmoreissa, niin minulla saattaa olla vähän sitten huonompi tilanne päällä. Jep. Mä oon vähän samaa mieltä, että jos sä näet mut timanttiarmoreissa, niin sulla on vähän huonompi. Mullekin on vähän silleen, että jos mä näen sut ihan missä vaan, niin mulla on aina niin kuin se hyvä tilanne tässä käsillä. ihan sama missä mä näen sut. Tämähän on ihan instant voitto meitsille, ei mitään ongelmaa, ei paineita siellä, älä pelkää. Kato, mä löysin jonkun vanha pomppulinnankin täältä. Katsotaan, otanko mä, montakohan voittoa mulla tässä oli. Olisiko mulla ollut 2 voittoa tässä? Mä en edes muista. Mulla on varmaan 2 voittoa ja sitten täällä on 5 häviöä mulle. Ehkä mä otan sen 3. voiton tällä kertaa. 3. kerta toden sanoo. Se olisi aika kiva. Mut, lähdetäänkö toisiamme kohti ja pistetään taistelut pystyyn heti, kun näemme toisemme. Onnistuu! Missä se lurjus oikein menee? Sieltä näkyy, mä näen koiralauma tulee perässä. Roponen, olen odottanut tätä hetkeä puoli viikkoa. Ai, apua, ai, sulla on joku tornsi. Ei, kun sulla on koirat täällä. Ei nyt koira. Hyökkäykseen! Ei, ai, apua! Koirat, tehkää jotain mun koirat, tästä ei nyt lupaa hyvää. Koirat, tehkää jotain, please. Olis pitänyt ottaa vesiämpäri edes. Ei ollut ees hankalaa. En ole varma, että miten sivulla meni, mutta siis... Mä voin sanoa, että mulla oli tuuria mukana todella vahvasti. Joo, siis mun tuuri oli siinä, että mä sain hyvän miakan ja jäi siihen. Ei niinku ollut mitään muuta tuuria. Että se olisi... Oi! Sitten sullakin on vielä tuolla enchant. Mulla ei ole edes enchantattu, mulla on normi. Ei! Tök! Ai! Mutta onneksi mulla on pakoon! Me veikkaa, että sit selvii siitä liekistä, mikä sivulle jäi siihen. Pakko selvitä! Ei! Mitä kävi? Mä paloin elävältä. Joo. No, mulla on vielä jos sä haluat lähteä taistelemaan, niin mulla on siis 2 riviä sydämiä tällä hetkellä. Juu, no mulla on yhtä paljon kuin normaali rivi ja näin. Eipä siitä sen enempää. Tää oli varmaan niinku tän sarjan historian nopein rippaus ainakin mun osalta. En mä tiedä. Mä vähän hermostun asiasta, mut siis joo, ei tää kauhean huonolle mun kannalta siis, näyttänyt. Kun mä voin oikeesti, tiiäks, sä voit seistä siinä. Ja mä vaan kuolen siihen, kun sä vaan seisot siinä. Ensinnäkin nää sun koirat. Ja sit toi sun tornsi siinä niinku armorissa, niin... Mä oikeesti, mä lyön sua, mut mä
Ei, mä rippasin koiralle. Please, älkää. Please. Jättäkää mut rauhaa. Please. Mut siis mä oikeesti tähän vaan rippaan tälleen, kun mä hakkaan sua. Oot sä taikatemppu. A. Minne se katosit? Oot sä ikinä miettinyt, että sä voisit harkita taikurin uraa? Chestplateen, mitä mä mietin, että mä käytän tota. Oikein, tajuut sä sit... Ei no, vitsi. Kai siihen tajuut, jos sä olisit käyttänyt tätä toista, niin sä olisit saattanut voittaa. Siis se ei, herra jestas. Jos mä olisin käyttänyt, se voi olla, mä olisin voinut voittaa. Mä käytin tätä ehkä vähän huonompaa, mä ajattelin, että mä olen vähän tasotusta. Mutta joo joo. No se menee sitten sen chestplatein piikkiin. Onko? Kaikki on laskenut. Budjetti loppu kesken, ei saanut armoreita. Se saattanut miekan suuresta kunnioituksesta. Oi, kiitos. Ja kiitos myös siitä, että kävit vierailemassa täällä, taistelemassa meitsin kanssa. Eipä. Joo, no eipä siinä mitään. Oli kiva käydä. Mä ollut 11-vuotias, kun mä ensimmäisen kerran katsonut sun videoita, niin tää tuntuu itse asiassa vähän jännälle. Oh my god. Mä olin 15, kun mä tein ekan video. Mut se ei ollut Minecrafti. Tota, ei mene nyt silleen varmaan hirveästi oikein. No, meillä aika paljon varmaan. En mä tiedä. Jonkun verran. No, en muista, oliko se 12? No, joka tapauksessa siitä on 6 vuotta. Huhu. Käsittämätöntä. Mut hei, kiitos, että kävit. Oli mukava pelailla. Odotan jossain kohtaa revanssi. Ja jos katsotte Meitsin kanavalta, ja tämä en edes tiedä, rekordasitse tätä, niin tota... Kyllä, mitään kuvasin. Okei, no niin. Käykää tsekkaa Tubun, a.k.a. Tubetta, Tubaajan... Sano Tubu. Tubaajan kanava. Menkää tsekkaa. Linkki löytyy tuosta videon kuvauksesta. Kaveri tekee aika monipuolisia Minecraft-videoita. Sieltä löytää vaikka Minecraft-mehiläisistä videon, jos joku ei joo, no, niin. Snapsoteista on tullut lähiaikoina tehtyä videoita, ja me vähän veikkaa, että minulla ei saata löytyä ketään, joka ei tiedä sinua, mutta jos minun kanavalta löytyy joku, joka ei röpösti jostakin syystä tiedä, niin käykää ihmeessä katsoa. Henkilö on minun suuri idolini. Yeah. Ja Tubaaja on meitsi idoli siinä, että se tekee Minecraftia tietää enemmän kuin meitsi. Ja se rakensi semmoisen highway-väylän Dirtcraftin, joten tota, jos ette ole sitä nähnyt, niin käykää tsekkaa. Se on aika mieletön. Äijä käytti varmaan joku, mitä sä käytit, varmaan joku 2 päivää oot väsännyt jostasi. No, joku aika siihen meni. Mut hei, me nähdään ensi videon parissa. Jos ette ole vielä tilannut jompaa kumppaa, niin tilatkaa nyt ihmeessä kummatkin. Ollaanhan me nyt aika kivoja ihmisiä. Joo. Näin, pieni itsekehuteen. Kiitos minunkin puolestani. Oli mukavaa päästä pelaamaan. Ja joo, nähdään varmaan sit jossain kohtaa uudestaan. Ja minä olen hyvin pahoillani, mutta minä en voi olla vastustamatta. Ei! Aha. Lensit tarpeeksi sinne alas. Minä vähän pelkäsin, että se jää lyhyeksi lento, mutta kyllä se onnistui. En osannut ottaa tätä, mutta kiitos. Minunkin puolestani hyvää päivän jatkoa kaikille mahtaville katsojille ja nähdään ensi videon parissa. Moi moi. Näkemiin.